Ei tollasta kuuluis tehdä ihmisiä, älkää tehkö perässä. Kot sattuu lisää. Moro, se on Aratel taas ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään tulee pitkästä aikaa paljon pyydettyä maa-uimalan videota. Tänään kuvataan hullu uimahyppykisa maa-uimalassa. Mut sitä ennen kuin on tällainen aurinkoinen, lämmin hellekeli, niin täytyy suojautua auringolta erittäin hyvin. Joten mitäs kaikkea me tarvitaan mukaan, kun me lähdetään maa-uimalaan tällaisella kelillä? Pitkät vaatteet on kaikista paras tapa suojautua aurinkoisella kelillä, koska palanut iho voi vaurioitua loppuelämän ajaksi. Joten muistakaa suojautua hellekelilläkin pitkillä vaatteilla. Aurinkorasva suojaa ihoa UV-säteilyn aiheuttamalta rasitukselta ja tällaisella kuumalla kelillä kannattaa olla vähintään 30 suojakerroa ja itse suosittelen 50. Ja totta kai vettä, vesi viilentää tällaisella kuumalla kelillä ja kroppa tarvii erittäin paljon nesteytystä, aina oma vesipullo mukaan. Myös hatut on tärkeä suoja auringolta ja aurinkolasit, koska myös silmät tarvii suojaa UV-säteilyltä. Mutta nyt mä uskon, että me ollaan valmiit lähteä maailmalla, joten nähdään siellä! Nyt ollaan täällä maa-uimalassa ja nyt alkaa hullu uimahyppykilpailu Game of Splash. Meillä on kaksi eri joukkuetta. Katsotaan, ketä meidän joukkueesta löytyy joukkueiden esittelyn pariin. Ensimmäinen joukkue on Ara, Santtu ja Katja. Ja meidän joukkueen nimi on Lehmät. Lehmät. Santtu keksi nimen. Kyllä, Kuopiossa kartsojen nimi on Lehmä, niin nyt se pitää lehmiä. Tää on kyllä vähän, no mennään sillä Kuopion kunniaksi. Aralla on lehmähattu päässä. Totta. Ja toinen joukkue, sieltä löytyy Vellu Saarela, Nino Erling ja Ella Hautajärvi. Ja nää äijät on täällä ilman paitaa, vaikka UV-indeksi yli 3, niin pistetään vähän sitä rasvaa. Rasvaa äijille. Vellukaan ei ole käynyt ulkona selkeästi. Olen ollut vaan siellä legendin kynnillä, niin eka kerta pihalla. Ja meidän joukkueen nimi on Mursu. Mursu. Ja me haastetaan lehmät tänään isosti. Eli tänään lehmät vastaan mursut Game of Splash. Vuorotellen joukkueesta yksi tekee hypyn ja sit toisesta joukkueesta yhden on vastattava siihen hyppyyn. Ja sama henkilö ei voi vastaa kahta kertaa peräkkäin. Jos ei onnistu vastaamaan temppuun, joukkueesta kirjaimeen. Jos onnistuu, ei tapahdu mitään. Jos oma temppu epäonnistuu, että jos mä vaikka annan tempun ja mä epäonnistun, niin vastustaja joukkue saa silti yrittää temppua. Ja jos vastustaja joukkue joku onnistuu, sit meidän joukkueessa saa kirjaimen. Täystikö? Ja totta kai kivipaperi sakset, kumpi joukkue aloittaa? Kolmesta. Kivipaperi sakset. Kivipaperi sakset. Oikein kaksis. Mä Katja. Eli me saadaan päättää, kumpi joukkue aloittaa ja eks mä näin niiden aloittaa? Joo. Saadaan taas ottaa vaan. Eli mursut aloittaa pelin. Te saatte päättää, kuka teistä aloittaa. Linkki löytyy tuolla deskistä. Näytä sun selkää vielä. Ai että, se on pakko tehdä. Wow. Kyllä. Pistä äijä tää backkari. Hullu äijä. Meijä äijä. Nyt vähän aurinkorasvaa. Tiedätkö mitä ruskettuminen on? Se on merkki vaurioituneesta ihosta. Luin eilen artikkelin, että näyttää 10 vuotta vanhemmalta iho, jos ei käytä aurinkorasvaa. Ja Vellu haluaa olla nuori. Kyllä, ikin nuori. Jep. Meikä aloittaa tätä gamea. Tietenkin Mikalle kaikki kunnia. Kädet taskuun ja kartsa. Ja loppuun saakka pidetään taskussa. Onks meidän joukkueen vapaaehtoisia 10 kartsa ilman käsi? Mä tiedän, että Ara tekee tänne. Ara eikin tärkeetä, mutta Mika Harder! Tässä kannattaa videon teitä sun takia. Shout out Mika! Mut tää tulee sattuu päähän heti alkuun, mutta se on pakko tehdä. Kiitos. No niin, teette vaan. Joo. Mä haluan tän nopeen auto pois. Kaksi! Ara, ootko sä valmis? En. Pakko tehdä! On pakko tehdä! Okei, 5, 4, 3, 2, 1! Ottakaa mut vaan kuvaajaks, mä oon niin hyvä. Ai niin, ei tuu. Mika Harden! Tää oli kivaa, niskat ihan hellänä. Sattu Sattuu. Elikkä, mä en ikinä tehnyt tätä, mutta mä koitan tehdä kolmosen ponnulta niinku 1,5 kertaa volttiin. No niin, let's go. En oo ikinä tehnyt, mutta ei se mitään, mä koittaa. Mä en oo ikinä tehnyt eteenpäin volttia kolmosesta, ilman kierteitäkään. Se on kai pakko tehdä. Se on pakko tehdä! Hyvä Katja! Kyllä! Hyvä Katja! Pyöriin ylitte. Loikeesti! Tää on ihan jotain uutta sulta. Kyllä, tästä se lähtee hyppuuraan. Vitsi, ei tullut kirjainta! Mut se oli tosi hyvä Katja. Kiitos. Ella tai Vellu, kumpi haastaa? Mä teen kartsa silleen, että mä taitan enemmän. Joo.
mut pitää olla yhtä nokkeen. Hyvä, hyvä. Laskettiin. En tiennyt, että nilkat pitäis taittaa ja pää taittaa. Sä olet pitänyt ojentaa sun nilkat ja varmaan. Tuomari tarkastelee nyt taittoja. Tulin pää melkein jaloissa. Kyllä me silti hyväksytään Santukin suoritus. Kyllä se hyväksytään. Mun vuoro tehdä temppu ja mä aion tehdä Gainer Kartsaa 10. Katsotaan, uskaltaako kukaan vastata siihen. Mä en ole tehnyt tänä kesänä Gainer ei yhtään. Mulla on yksi muisto Gainer Kartsassa, se ei ollut mikään mieleen. Eli Gainer Kartsaa. No niin, teräs vaan. Apua! Okay, mä teen sen sitten. Se on pakko! Ensimmäinen kirjain! Mursut otti S:n! Ja nyt on niiden vuoro tehdä temppu. Härveli, eli 1,5 fullia, 1,5 volttia. Luultavasti tulee mahalleen. En todellakaan pystynyt tohon. Mä en tiedä, mulla lähti ihan kontrolli ilmassa ja mä otettiin kirjaa, eli tilanne on 1-1. Me vaihdetaan nyt gamea. Tää on sittenkin game of ikä, koska tässä menee muuten ikuisuus. Ikä sen pitää olla. Koska ikä on muutenkin paras game. Tilanne on II. Ja nyt on muuten Santun vuoro tehdä temppu. Palataan mainoskappien jälkeen. Ja Santtu, 7.20 kartsa. Nyt kuumottaa. Ihan pitää jolottaa ihan aravideon takia. Hyväksytään kyllä. Ei mitään. Tilanne on IK ja meillä on vaan IE, eli me johdetaan yhdellä. Ja nyt taitaa kaikki olla tehnyt yhden tempun, eli niin on vuoro antaa uusi kierros lähteen. Laitetaan tilanne tasoihin Russian saunalla. Oh my god. Jengi ei varmaan tiedä mikä on Russian sauna. Kohta näette jotain tosi kipeätä. Jotain mitä ei kannata ikinä yrittää. Onks meillä vapaaehtoisia tähän? Sattuko? Joo. Ai. Mä en aio tehdä. Voi ei. Aiotko kahden no, tehdä? Mä menen servaamaan, niin on. Mä en pystyis tuohon noin. Todellakaan pystyis. Katja on kyllä sairain tyyppi, ketä mä oon ikin tavannut. Tästä. Tilanne on IKI edelleen. Shout out Katjalle, se on hulluin tyyppi, ketä mä oon tavannut. Katja, toi oli sairaan! Oi kiitos! Sattu, onks yhtään? On! Yhtä, ihan punainen! Okei, eli Katja haastaa. Kässäri pää edellä. Hyvä, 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 hyvä! Ihan sika clean. Sika hyvä Katja! Tää velluun pitäis vastaa no tähän. Koitetaan. Ei se ollu edes paha. Molemmilla. Uus temppu, mitä me ollaan tekee. Kolmosen tasolle ollaan saavuttu Aran kanssa ja temppu on full in back out, eli tuplaback kierteillä ja kassavoltissa. Hyi, hyi. En mä saa tätä tästä. Okei, se on pakko! Hyvä! Videotarkastusten jälkeen Vellu teki oikein hyvin ja tuli jalat edellä alas. Nopeasti katsottuna Artullakin oli ihan hyvä, mutta sitten kun videota tarkasteltiin vähän, niin Arha tuli aika lailla kartsaan alas. Se on pommi, mä laskin. Ei tätä voi laskea, tuli naamaa alas. Sanotaan kirjain. Joo. Tilanne on tasan. IK, IK! Kohta aukee 10 ja se tarkoittaa sitä, että kohta sattuu lisää. Katsotaan, onko ratkaiseva kierro seuraavaksi. Sehän on mun vuoro tehdä temppu. Ja mulla on kyllä mielessä yksi semmonen temppu, mitä en ole klikin tehnyt. Se ei ole edes temppu oikeastaan, mut hyppy ainakin. Onneks mä oon vaan kuvaajan. Tuo on mun tempun vuoro. 10 aukesi just. Ja nyt lähtee 10 metrin saksalainen. Mä tein eilen 7.5. Mulla on ihan mustelin mun takareidet. Mulla on pakko tehdä. Katsotaan, uskaltaako Nina tai kukaan vastaa tähän, mutta lähdetään tekee. No niin, Nino. Mihin sä oot oikein ryhtynyt? Kympi saksalainen, eli siinä tullaan niinku näin. Saat kympi. Tää tulee sattumaan. Iskuja on välillä otettava, että voi kasvaa. Ei tää voi miettiä liikaa. Onks sun pakarat valmiit? Okei, 5, 4, 3, 2, 1. Se on pakko! Ai,
tuonne. Toi oli niinku, toi oli kipeetä. Hyvä Nino! Vitsi, mulla ei taivu mun jalkatyyli. Nyt ihmiset oikeesti, tilatkaa mun kanava! Tästä hyvästä. Vitsi, mikä läsäys! Ei tollaista kuuluis tehdä ihmisen, älkää tehkö perässä. Okei, no niin, tervetuloa tänne taas. Mä olen palannut palaverista. Nyt mä yritän korkkia, se ei välttisty onnistu, mutta ei se haittaa. Mä oon tää rihmu henkilö. Vähän tuli selälle! Jos Santtu tekee, me voitetaan! No niin, let's end this game! Mä Santtu! Kyllä! Kyllä se on! Se oli siinä! Me voitettiin! Santtu ratkas! Santtu suolasella, mutta olikin hyvä yritys! Hyvä Katja! Katja, ihan hullua sendaamista! Se oli siinä! Kiitos Vellu! Kiitos, kiitos Nino! Kiitos Ella! Katja! Kiitos! Se oli siinä! Kaikki teki varmaan sellaisia juttuja, mitä ikinä ne tehneet, eiks niin? Kyllä! Kiitos teille! Ja nyt, vaikka vähän sataa pilvistä, niin uinin jälkeen aurinko rasvaa! Kävin kattoon Ilmatieteen laitokselta, paljonko täällä on UV-indeksi tällä hetkellä. UV-indeksi on melkein 6, ja aina kun UV-indeksi on yli 3, niin silloin täytyy käyttää aurinko rasvaa. Ja mielellään ihan tämmöset 50. Nyt rasvaa! Kiitos, kun katsoit tämän videon! Muista tilaa kanava, 30 000 tilaa on täynnä, joten mun lähtee pian hiuksetkin päästä. Tykkää videosta, jaan kavereille, kyllä tietty miltä homma menee. Nähdään seuraavassa videossa. Se on moro!